Eikäs tänä vuonna on tosiaan viimeinen vuosi, kun mä opiskelen media-assistentiksi. Ja meillähän on tosiaan sitten opinnäytetyö tai lopputyö tai miksikä sitä nyt nykyään on se virallinen nimike, mitä noin koulutushallitukset haluaa jatkuvasti muuttaa. Eli mulla oli aikaisemmin täysin erilainen idea, mitä mulla on nyt. Mutta mä sain yhden tämmösen valokuvaustutoriaali-kanavan kautta tämmösen idean, että mä teen hyperlapsin mun opinnäytetyöksi. Hyperlapse on, jos tiedätte varmaan mikä on timelapse, niin se on periaatteessa sama vähän niin kuin käsitys, mutta sen sijaan, että se kamera on vaan paikallaan, niin sitä liikkuu sillä, ja siinä kamerassa ei tarvitse olla mitään omia niin erikoisominaisuuksia, että se on niin ihan vaan normin kamera ja otat vaan yhden kuvan ja liikut, yhden kuvan liikut, yhden niin. And so on. Eli mä nyt ajattelin tämmösen teidän kanssa jakaa, että tässä on mun testivideo. Se ei tosiaan mitenkään erikoinen, sitten tietysti varsinaista työtä varten ja löytää ehkä mennä moikkaa kaveria jonnekin tonne enemmän Etelä-Suomeen tai vanhempien kanssa, kun ne menee Lappiin, niin menee sinne mukaan ja ehkä jonkinlaista vähän mielenkiintoisempaa, vähän paremmin visuaalisempaa paikkaa löyvää sitten kohteeksi enemmänkin. Mut joo, mä sitten varmaan ehkä selitän tosta sitten uudestaan enemmän, kun mä oon sitten valmis tai tehnyt sitä enemmän tai jotain. Mutta tommonen testi ja mä oon sitten ihan tyytyväinen, kun en oo koskaan aikaisemmin testannut tommosta ennen tehdä. Mut joo, ei mulla sit muuta. Moikka! Tai no, semmoista muuta on, että mä ihan hyperventtiloin, koska mä tossa vähän aikaa sitten yhtäkkiä muistin, että hetkinen, 15. tammikuuta. Tänään ei ole vain palkkapäivä, vaan tänään on se päivä, mitä mä oon oottanut. Tai niinku sä periaatteessa niinku oottanut jo jonkin aikaa. Eli tänään tuli ne koulut, ainakin mä oon varmaan muissakin, mutta mulla on oikeastaan vain yksi koulu, yksi ammattikorkea, mihin mä haen. Ja mä tiesin, että tänään tulee niitten tämmönen hakuopasjuttu ja kaikki ennakkotehtävät, kaikki tämmöiset niinku esivalintatehtävät julkaistiin, joten mä luin ne vähän aikaa sitten. Että mä oon ihan adrenaliini-shokissa kaikkea hyperventtiloin, koska mä oon vaan silleen, no nyt täällä ja nyt niitä pitää alkaa miettiä ja tehdä ja apua. Mut joo. Rohlisuus. Semmosta. No joo. Semmosia. Moi.